sähköankerias Erik. Sitä varten mun täytyy ensin hakea itellä tommoset isot hanskat anteeksi ruudesta. Kato, se tietää, että sillä on ruoka-aika. Se me ei opaa sitä. Se sanoo, että hän tulee ruokkimaan. Se tuli siitä. Alam na siyang kakain siya, no? Kolmisen isot hanskat, millä mä sitten käytän Erik, mä ruokin tota, ettei tuu sitten sähköiskuja. Kiertää vähän täällä näyttämässä, millaista ruokaa me tolle annetaan. Eli mulla on täällä purkissa vähän tämmöstä erinäköistä merenelävää. Haisee aika pahalta. Ei mennä, kato se näytti silloin meitä sitä ruokaa jo. Eli Erik on sitten nimensä mukaisesti kykeneväinen sähköttämään. Täällä on tämmönen... Oh, parang yun na nga, makikita yung ano niya. Alam niya din yung Chai nakakain na siya, oh. Oh, yeah. Magalaw na siya, oh. Nyt se tulee viereen. Eli meillä on täällä ylhäällä tää aita sitä varten, että Erik ei tuolta altaasta hyppää pois. Se on siis kykeneväinen hyppäämään. Alam niya din papakainin na siya. Kuuluu, että siellä on eräässä akvaariossa kerran tämmönen sähköankeri, joka on pois sitten altaasta poppaan päälle, niin mä en halua, että semmoista käytään. Yeah, so Erik is capable of jumping out. Electric eels do use the jumping ability in nature to get from... Naku, mamamatay tayo yun. Mabaog ako eh. Se tuli tuohon kattelemaan, se ainakin äsken. Älkää sitten säikähtäkö tuosta valotaulusta, voi vilkkuu valot, jos kuuluu ääni. Eli se on sitten se merkki, mikä kertoo, että Erik käyttää sähköä. Kannattaa muuten laittaa kamerasta sitten toi taskulappu pois, niin Erik ei häiriinny. No niin, katsotaan sieltä vähän tonne päin. Ruokaa. Natatakot din kayo siyang... No joo, jotain tietoa Eerikistä, eli sähköankeriaista. Sähköankeriat on aikuisena sokeita. Se johtuu siitä, että ne kyllä syntyy näkökyvyn kanssa, mutta ne ei ole itse immuuneja tälle sähkölle, mitä ne tuottaa. Eli sit niiden silmät vaurioituu siinä elämän mittaan siitä sähköstä niin pahasti, että niistä tulee sokeita. Mutta se ei haittaa, koska se vesi, missä ne elää, niin se on aika semmoista mutasta muutenkin, siellä ei kauheasti näe. Saan man niman niya nakita yung pagkain? Semmoisissa mutaisissa joissa. So as I just said, Erik is actually blind, and so are all the other adults. Blind na pala siya. That is because they are not immune to the electricity that they produce. So they are born with eyes, with working eyes, but they basically shock the water around them so many times that they Haluatko mennä? No niin. Nabuboring na siya. Ja sitten siellä luonnossa, kun ne elää semmoisissa mutasissa vesissä, niin se on myös aika semmoista... Hindi nga daw kasi hindi niya nakikita yung pagkain. Ja sitten sen seurauksena nää hengittää 70% siitä ilmasta, mitä nää, tai hapesta, mitä nää saa, niin se tulee sitten ilmasta. Eli niillä on semmosia niinku keuhkorakkulan näköisiä systeemeitä tuolta. Eli niillä on semmosia pieniä keuhkorakkulan näköisiä systeemeitä siitä tuolla suussa, millä ne hengittää. Katsotaan, yritetään heittää vähän tonnekin ikkunalle ruokaa. Saako sieltä Erik naposteltua? Ja tosiaan se, että se on sokea, se ei haittaa, koska se osaa käyttää liikkumiseen tämmöstä vähän niinku kaikuluotausta. Eli sen sähkökykyä, sähkön tuottamiskykyä, niin se käyttää myös siihen, että se löytää. So Erik also uses the electricity that he produces to navigate around. Because he is blind, so he... Kuplista aina tulee vissiin seuraa. Nyt se on aika aktiivisesti siellä sähköttämässä. Tosiaan tää ruoka, mitä me sille annetaan, niin sehän on ihan kuollut, se ei ole elävää, eli sen ei tarttis sitä ikään kuin tainnuttaa, mutta se ei sitä itse tajua. Se on ihan sille vaan luontainen refleksi. Eli se luonnossa sitten tainnuttaa sen ruoan sille sähkökyvyllä. Oliko jollain kysymys vai? No joo, mulla alkaa ruuat olla jo vähän vähissä. Katsotaan toi tonne. Noin. Erik sai nyt
ison aterian, niin sä luultavasti syöt sitä seuraavat puoli tuntia tässä. Eli tähän voi jäädä kattelemaan sitten, kun Erik napostelee tai voi oikeastaan sitten siirtyä seuraaviin ateriaan. Eli kiitos kun tulitte seuraamaan ruokinnan. Thank you for